Good morning, White Gong. Joo. Se olisi taas se hetki, kun olisi V-login aika. Joo. Piti lähteä tossa eilen Viron maille hotellimatka ottaa, mut se nyt skipattiin. Skipattiin parempaa hetkeä, kun ei oikein ajankohta muista syistä ja tälleen nää oli vähän perseestä, niin skipattiin se muulle viikonlopulle. Mut kyllähän tässä nyt keksii kaikkea siistiä. Pitäis Suomenlinnassa käydä, mä en ole ikinä käynyt siellä, niin toteuttaa se nyt tässä lomalla. Jos kelit vaan suosii. Sitten pitäisi mennä pelaa vihreä viimeistä korista. Ja tolleen. Sitten käydä kattoo. Varmaan tänään mennään tsiikaa. Ainakin luulisin. Täytyy nyt kattoo. On ollut puhetta, että jos tänään käytäisi tsiikaa. Wish and Bone leffa. Ryan Phillippin kauhupätkä. Mitä nyt ei päästy vielä kattoo. Toivottavasti ei hirveästi tuule tähän mikkiin. Mä nyt kuvaan täällä ylikuumenemis mulkkukameralla. Sori kun kiroilen, mutta vituttaa niin paljon tää puhelin. Niin pärädädää, kävi hakee uuden luuri. Ostin to Elisen Sopitista. Tossa oskohan ollut torstaina. Ja eilen sit otin käyttöön. On ollut tyytyväinen Honor 8 luuri. Onks tää tää lite? Yllättävän hyvä kamera. Sormentunnistusmekanismit kaikki. Jees, on ihan helvetin tyytyväinen. Näppärän kokoinen käteen. Mahtuu hyvin taskuun toisin kuin Sony. Mikä on ihan TV-ruudun kokoinen. Joo. Mä teen silleen niin, että mä varmaan tän Sonin luurin totani huollan. Ja mä veikkaan, että tulee varmaan ihan uusi luuri taas. Että ne lähde mitään akkuu tohon vaihtelee. Niin myyn pois tän Sonin puhelimen. Varmaan 3,5 tuntia luulisi saava, kun miettii, että vuoden vanha luuri ja periaatteessa sen jälkeen, kun tulee uusi puhelin takas, niin se ei enää ole vuoden vanha, vaan se on ihan pränikkä. Niin luulisi, että 3,5 tuntia saa niin kuin siitä. Mulla oli se ZTE-tablettikin, mä en tiedä puhuis mä siitä missään V-logissa, niin senkin sain silleen niin, että kun varaosat olisi saattanut kestää 1,5 vuotta, kun sitä ei enää sitä laitetta valmisteta, niin mä otin sitten suoraan ton, mikäs toi jo, uuden laitteen, Samsungin, oliko se A8 10.1 tuuman tabletti. Ollut ihan yllättävän hyvä. Mutta olen kyllä huomannut, että eipä silloin ollut hirveästi tarvetta, kun meillä on aikaisemminkin jo yksi tabletti. Ja sitten nyt varsinkin, kun on ihan vielä niin kuin parempi luuri, niin mä tein luurille ihan kaiken. Tietenkin just jotkut työhakemukset ja tommoset menee just. Ja jos se laittaa jotain pidempiä sähköposteja tai kirjoittaa jotain ruokaohjelmia ihmisille tai tekee jotain treeniohjelmia, niin sit sillä tabletilla. Mut nekin mä aika pitkälti teen puhelimella. Joo. Joo. Eilen oli tankkauspäivä. Tässä on kyllä sulle tankattu muutenkin aika lailla viime aikoina. Jäätely maistunut pojalle. Kävi tossa vähän ohrasesti tänä aamuna. Heräsin
käänsin vähän kylkeen. Jotenkin äkkinäisen liikkeen tein, en tiedä sitten, että jännitinkö mä selkälihasta tai jotain. Niin meni ihan vitunmoiseen kramppiin. Meni niinku lukkoon se lihas. Otin sirraludin ja se on vieläkään auennut. Täytyy tänään tai huomen viimeistään mennä jumpalle. No niin vittu brutaaleet ollut noin mun yksijakoiset treenit. Kyllä se on ihan hyvä. Se 1-2 päivää pitää breikkiä aina yhdestä treenistä. Mulla nyt tulee pari päivää jo. Niin ehkä tänään tai huomenna. Veikkaat huomenna meidän jumpalla. Veny nyt tää päivä, niin on se muutenkin, niin aamulla on mun mielestä hemmetin kiva käydä, kun on ihan törkeä viileä, niin pystyy reenaan hyvin. Joo. Mä lähden tossa kaverilla käymään just tällä hetkellä. Tällä hetkellä. Ja ostaa sitten lisäravinteen. Ihan uutta. Katsotaan lähteekö potkimaan. Mut joo, frendi tulee tuossa noin, niin mä alan lopettelen. Palataan. See you later, alligator.